way back. I've got no grief with you. All I want is this bastard. Please! He's a madman! Mr. Toombs, you're insane! You need help! It's Corporal! Corporal Toombs! Alikersan on minua alikersantiksi. Not today! Today it all comes out! No joo. Ja toi Turiani ei oikein tykkää kyllä. Minkäläisistä. Aika hyvin tässä on päästy eteenpäin taas. Keidani on nyt ollut edellisellä tehtävällä mukana, mutta puhuukohan se silti? Täytyy selvittää. Do you have some time to talk now, Commander? Of course. Have a seat. I've been thinking about the Novarian mission, about what we did to the Rachni. You had to make some tough calls to get us this far, and it looks like... Well, it looks like there's gonna be some more. Vaikeita päätöksiä tulee jatkuvasti. Try to leave yourself a way out. I've seen what cutting corners can do, and I'd hate to have that happen to you, Shepard. It's a personal observation, Caden. I don't want to step on anyone else's toes, especially if you're a if I have misread your interests. All right, Alenko. Off the record, permission to speak candidly crossed my heart and hope to die. What are you talking about? Dr. Tassoni, ma'am. There's a lower deck rumor that she's interested in you. More than a source of Prothean data. She's a very interesting lady. To my tastes, but I never claim to be big on alien culture. You seem awfully worried about my personal affairs. It's just that we don't have much downtime these days. I like being around you, but I don't want to take up your personal time. Look, you didn't want to talk about Liara, did you? What's your real issue? You're right. Sorry. It wasn't, Liara's not my main concern. I'm not questioning any decision you've made, Shepard. Let me be clear about that. It's just my experience that once someone lets something slide, it tends to pick up speed. You get my meaning? Alenko, if you have one failure, it's an inability to speak directly. Sorry. I'm not looking to dump any baggage, Shepard. You know the records about the biotic training out on Jump Zero? They're all classified. Uh-huh. Because the Alliance made mistakes. After first contact, Kinetix was set up to track Element Zero exposures and develop implants for humans. Once we had an embassy on the Citadel, Kinetix could bring in experts instead of taking it slow. The only experts would have to be aliens. Dead on. Turians, actually. That's why Kinetix kept it a secret. They were afraid of what people back home would think, asking the Turians for help when we just fought a war with them. The Asari would have been more acceptable than the Turians. Yes, but the company didn't go through the Citadel. It would have made Earth look weak, so they discreetly hired some Turian mercenaries. Varmaan tosi hyviä opettajia. Yeah, you could say that. Our instructor was a Turian by the name of Commander Vernus. To introduce himself, he liked to say, I was at the helm of the dreadnought that killed your father. Well, I told him my dad wasn't in the war. He'd retired to Vancouver. My family had an inland home that matured to new beachfront. Vernus had it in for me after that. He cut corners, pushed hard. I mean, you either came out a Superman or a wreck. A lot of kids snapped. A few died. The point of all of this, I guess, is that when you cut corners, it's not always obvious who pays for it. Itse asiassa kakkosessa nähdään tota noin niin, miten niin biotikkoja koulutetaan. Am I supposed to talk you down now or something? Because I'm not so good at therapy. I'm 32, Shepard. You don't serve as long as I have without coming to terms with yourself. You also learn that if someone is special to you, you help them.
try to keep them from making mistakes. Special, huh? If I'm out of line, just say the word. You're not out of line, Caden. But there are regs. I get you, Shepard. I don't make a habit of complicating the chain of command. Just think about what I said. What's your opinion on the last mission? Killing Saren's, what was Benezi anyway? Second in command? Advisor? Anyway, it should set him back a bit. I'm sure Dr. Tassoni's hurting, though. Poor kid. Having to kill her own mom. Any opinion on the Rachni? Off the record? If we had the option, I'd as soon have left it to the Council. We weren't out here during the Rachni War. I'm not sure we have any business getting involved. We'll talk later, Caden. I'd like that. Niin, no se, että sillä ei olisi tehty mitään, niin sekin olisi ollut itse asiassa päätös. Päästään vähän hyviä aseita. Ei, hyvää tavaraa saatiin viime tehtävästä, mutta no joo, Liaran äiti kuoli, että näyttää ottavan sen kohtuullisen rauhallisesti. If you are here to talk about Benezia's death, you need not bother. She brought it upon herself. Don't pretend it doesn't bother you. She was your mother. She was. But she was not. I prefer to remember Benezia as she used to be, before she was corrupted by Sovereign's power. The best of your mother lives on in you. Her determination, her intelligence. Tämä on muuten ihan totta, siis se Liara kakkosessa itse asiassa uhkailee samalla tavalla ihmisiä kuin sen äiti. Just as I have chosen mine. I am with you until the end, Shepard. Ja sitten oli traileri uudesta Mass Effectista, missä Liara on huomattavasti vanhempi, että niinku joku matroni saattaa ihan hyvin 1000-vuotiaaksi elää. Maybe we could pick up where we left off. You were telling me about your interest in the Protheans. Actually, I think I was talking about my interest in you and making a fool of myself in the process. As I said, I am not used to dealing with people, especially humans. I did not really know much about your species when we first met, Shepard. I found it hard to take humanity seriously. Your kind always seemed so rushed and high-strung. We don't have the luxury of time. An Asari can live for 1,000 years. We're lucky if we hit 150. 150kin on aika paljon ihmiselle, kyllä. At first I thought that was a weakness of your species. After spending time with you and your crew, however, I think it may actually be an advantage. You humans are creatures of action. You pursue your goals with an almost indomitable determination. It is an admirable trait, but also an intimidating one. You're scared of us? Unfortunately, the rest of the galaxy sees humanity as something of a bully. You run over anyone in your path to get what you want. It is up to people like you to change their minds, Shepard. Why me? There is a reason the Council chose you to become a Spectre. They saw something special in you. The best of what humanity has to offer. I looked into your history. I know what you did during the Blitz. It was a remarkable display of courage and heroism. You didn't need to go behind my back. I would have told you whatever you wanted to know. I apologize, Commander. After our last conversation, I was afraid I would say something stupid again. I wanted to know more about you. To understand what made you into the world. There is something compelling about you, Shepard. Are you sure you're interested in me, or is it my visions of the Protheans? I admit, your connection to the Protheans had something to do with my initial interest, but it has grown beyond that. You intrigue me, Shepard, but I was not sure if it was appropriate to act on my feelings. I thought there might already be a relationship between you and Lieutenant Alenko. I care about Caden. A lot. I thought so. Still, I feel as if there is also some attraction between us, Shepard. You're right. There is something between us. I knew it, and I knew you felt it too. But does this not seem rather strange? Why do I feel so close to you?
We have only known each other a short time. We are from two different species. We have almost nothing in common. This makes no sense. Quit thinking like a scientist. Logic doesn't work when it comes to relationships. Just let yourself get swept up in the storm. You make it sound so chaotic, so dangerous. Tämä on puoliksi söpö, puoliksi noloa, vähän dialogia. Mutta jo teemallisesti, siis Mass Effectissa on ihan, on ihan hyviä teemoja, mitä tässä yritetään käsitellä. Vähän liikaa siis makeeta tällä hetkellä. I am not used to this. You. I need some time. You started. Take all the time you need, Liara. I'll be here. Thank you, Shepard. Let's just talk about something else for now. I should go. Goodbye, Shepard. Yllättävän niin kuin, niin mikä mua aikaisemminkin ihmetytti, että se oli yllättävän niin ok ton äitinsä kuoleman kanssa. Täytyy kierrellä, jos olisi vähän dialogia, mutta... Commander, good to see you. I gotta go. Commander. Tää katsotaan sit siis, olisiko täällä vielä lisää. Commander, good to see tää tarinaa. You've been with C-Sec a while. Have you seen much action? Well, not as much as you, but... Yeah, I've seen some interesting things. I bet you have. Anything in particular that stands out? I remember this Solarian. Tässä on eri hahmot tässä ykkösessä vielä eri tärkeässä asemassa. Niille ei anneta hirveästi välttämättä aikaa. Tätä on Kairuksen questi lähtee tästä näin liikkeelle. We weren't sure if there was a new black market lab or if some freak was harvesting organs from citizens. You've seen this before on the Citadel? Every so often, some lab sells unwanted parts through the black market. But they're not as bad as the Cycles. I remember this one Elcor diplomat we caught in my first year on the job. He was hacking people up and selling their organs. Had the station in a bit of a panic. Uh-huh. But this case wasn't that clear-cut. Turns out there was more going on than we first realized. So how did you figure out what was happening? First, we got a hold of a sample and ran DNA tests. The weird thing was, the match led us to a Turian who was still alive and was very convinced he'd never lost his liver. After a bit of digging, I discovered this Turian worked briefly for Dr. Salion, the geneticist. So I went to his lab hoping to find evidence of cloned organ development. But there was nothing. No Salarian hearts, no Turian livers, not one Krogan testicle. You're kidding, right? Why would anyone want Krogan testicles? Some Krogan believe that testicle transplants can increase their virility, counteract the effects of the genophage. Uh-huh. It doesn't work, but that doesn't stop them from buying. They'll pay up to 10,000 credits each. That's 40,000 for a full set. Yksityiskohtia, mitä en olisi halunnut tietää. What'd you do about the geneticist? I brought in some of his employees for interrogation, to see if I could get them to talk. While I was interviewing one of them, I came across something suspicious. You mean threatening? Was that really necessary? Maybe, maybe not. Either way, it paid off. One of my detainees started bleeding profusely during the interview. We offered to patch him up, and he got frantic, freaked out. I ordered a full exam to find out what was going on. Our medics found incisions all over his body, some of them fresh. That was our big break. These people weren't just Dr. Salion's employees. They were test tubes. Walking, living test tubes. He was growing parts inside these people? Exactly. He cloned their organs right inside their own bodies. Then he harvested them and sold them off. Most of the victims were poor. He'd pay them each a small percentage of the sales, but only if the organs were good. Sometimes an organ wouldn't grow properly. So we just leave it in them. Most of them were a mess, but only on the inside, hidden so nobody could see it. I hope he got what he deserved.
That's the worst part. We never caught him. Why not? What the hell happened? He ran, blew his lab, grabbed some of his employees, and headed for the nearest space dock. By the time I found out, his ship was already leaving. He threatened to kill his hostages if we tried to stop him. But you went after him anyway, right? I ordered Citadel Defense to shoot him down, but CSEC headquarters countermanded my order. They were worried about the hostages, worried about civilian casualties if the ship was destroyed so close to the Citadel. I told them those hostages were dead anyway. You just used them to make more organs. They wouldn't listen. No wonder you hated it there. Those idiots just let him fly away. Yes, they did. I went to Palin and told him what I thought of him and his policies. He said if I didn't like it, I could quit. Well, I almost did. All they had to do was disable that ship, stop him from running. Maybe the hostages die, maybe they don't, but at least we stopped the bastard responsible for it all. A few casualties is a small price to pay to stop someone like that. Yeah, exactly. I mean, those hostages might be wishing they'd died by now anyway. Just wish I could have stopped him. That's all. Do you have any idea what happened to Dr. Salian? I sent out feelers from time to time, hoping to find something. I thought I'd found him a while back. He changed ships and changed his name to Dr. Hart, his idea of a joke, I guess. I told the military, but they weren't convinced it was him. I got the transponder frequency for his new ship, but I just can't get anyone to check it out. I'll check out the coordinates when I get a chance. I was hoping you'd say that, but Commander, take me with you when you go. If it's Salian, I want to be there when you find him. Joo, siitä lähtee Karuksen kuesti liikkeelle. Commander? Sure. I was just watching some mail from home. Oh, before I go, we saw Caden in a news vid about the Normandy. He's cute. Later, sis. Let's pretend this never happened. Are you interested in the Lieutenant Chief? No, ma'am. And anyway, Scuttlebutt says he's already... Hey. What's up? You didn't come by to eavesdrop on family mail. Your family seems to be important to you. Yeah, we've always been close. Me and my sister. Joo, nämä on kyllä mielenkiintoisia keskusteluita. Et se on niinku ennen tätä ei ehkä tietokonepeleissä ajateltu, että on niinku uskottavaa fiktionaalista dialogia. Ehkä Deus Exassa oli sellaisia niinku teemoja, mitkä tota noin niinku. Did your father serve with the fleet? Yeah, took any crap posting he could get that offered space time. You know what? He worked his ass off trying to get recognized, but he never made it above serviceman third class. He was real proud when I made chief. First thing he did was salute. What about your mother? You haven't mentioned her. You must know what military wives are like. Strong because they have to be, able to raise kids while dad's away on a 6-month cruise. She has a degree in planetary geology. She and Dad both wanted to see new worlds. She gave up her career to raise us, though. You have more than one sister? Sounds like a big family. Yeah, I'm the oldest, then Abby, then Lynn. Sarah's the youngest. She's still in high school. With four girls, Dad used to say he felt more outnumbered at home than on maneuvers. I was an only child, but I get the idea. At least one of my parents was always on duty. Yeah, military families, eh? With schedules like that, it's a wonder we ever have kids anymore. Things were tense between Sarah and me for a while. Then we bonded. Sounds like your father wasn't around much. Wasn't your family stationed near him? Dad always wanted to serve in space, but he wanted us to have real ground under our feet. He'd say, space is beautiful, but you can't raise a family there. I cannot rest from travel. I will drink life to the lees. All times I've enjoyed greatly. Have suffered greatly, both with those that loved me and alone. For always roaming with a hungry heart, much have I seen and known. Cities of men and manners, climates, councils, governments. I never thought I'd hear you reciting poetry. Just because I can drill you between the eyes at 100 meters doesn't mean I can't like sensitive stuff. Just don't spread it around. Ulysses was my dad's favorite poem. Every time he shipped out, he recorded me reading it. He had a dozen versions when he retired. Does he still like it? I sure hope so. I read it to his grave every time I go home. Huh. Dad passed on a few years back. He's probably still watching, though. You mean from wherever we go after death? Dead on, Skipper.
He's with God now. That's not a problem with you, is it? That I believe in God? Tämä on mielenkiintoinen kysymys, koska tämä on aika hyvä esimerkki siitä niin kuin Mass Effectista, että niin kuin nämä keskustelut ei välttämättä millään tavalla liity siihen niin kuin pelin juoneen, tai siis siihen mekaniikkaan tai siis tehtävään, vaan ne on niin kuin pelkästään niin kuin tätä exposition tai näistä roolihenkilöistä ja niiden valinnoista. Ja tämä on niin kuin täysin, tämä on taas kysymys pelaajalle enemmänkin. Että niin kuin mihin pelaaja uskoo, tai miten pelaajan tekemä niin kuin Shepard uskoo. Täällä on kaikkea mahdollista. You know that old saw, there's never an atheist in a foxhole? I've been in a lot of foxholes. Ihan hyvä vastaus toikin. I've met a few people who are really weirded out by my faith. Because I work in space, I can't believe in a higher power. Jeez. Tämäkin oli aika jännä. Muistaakseni niin kuin Mass Effectin kirjassa oli jotain. How can you look at this galaxy and not believe in something? Mass Effectin niin kuin kirjassa oli jotain, että niin kuin uskonnot romahti, kun alieneihin saatiin kohtaus. Jotenkin tälleen se meni. Mikä on sillai, sekin on niin kuin omalla tavallaan niin kuin, se on yksi mahdollisuus, mutta se ei ole ainoa vaihtoehto. Että niin kuin taas kerran niin kuin kirjailijat kirjoittaa omasta näkökulmastaan niin kuin oman maailmankatsomuksensa kannalta näitä juttuja. Pelien tekijät myös. Tässä on aika monenlaista kirjoitusta. Osa tosi hyvää Mass Effectissä. Ja se itse asiassa pelisarjan myötä se vaan parani ja parani kirjoituksen taso. Että niille vaan ei enää sitten myöhemmissä peleissä annettu hirveästi aikaa tehdä sitä. Mikä on taas sitten niin kuin ihan vaan niin kuin pelin tekemisen kannalta huono juttu, jos ei anneta tarpeeksi aikaa hioa isompaa, monimutkaisempaa tuotetta. Mutta hyvä juttu. Päästiin tähän asti. Muutama sivutehtävä voisi tehdä, mutta nyt kuulkaas, aika on se, että niin kuin lopetella pikkuhiljaa tässä näin. Peli on ollut ihan mielenkiintoinen. Tosiaan niin ihan kiva taas palata tämän pelin sarjan puoleen ja kiva niin striimatakin sitä vähän. Muutkin voi välillä katsoa. Eli kiitos katsomisesta ja tosiaan niin kuin jatkan tässä näin niin kuin sitten kun on. Noniin. Ja tällä hetkellä oli menossa Kepler-verke ja Newtoni. Herschel ja Newton. Hyvästi Keplerin verkissä on nyt niinku... Good timing, Commander. We got a transmission coming in from the Citadel. Top priority clearance. Aha. Is it the Ambassador? It's not his signature. I think it's from the Council. I'll patch it through to the comm room. Commander Shepard, we've received information that may be critical to your mission against Saren. What kind of information? We've received an urgent message from one of our infiltration regiments in the Traverse. You mean spies? Spectres tend to attract attention, Commander. But they are only one arm of the Council. Special task groups are often a better option for monitoring developing situations. We currently have several infiltration units scattered throughout the border regions of Citadel space. This particular unit was gathering intel on Saren. I don't like being kept in the dark. We can't have you racing around the galaxy chasing false leads, Commander. We only contacted you because we feel this may be significant. Unfortunately, the message we received was little more than static. The infiltration team must be in a situation where they can't set up proper interstellar communications. Turiaani niinku konsolin jäsen niinku ei oo tässä mukana. Nää kaks vaan soitti.
Shepardille näköjään. Whatever they were trying to tell us, we know it was important. Considering your interest in Saren, we thought you might want to investigate this. Find out what happened to our team. The signal originated from the planet Vermeer. A missing infiltration team's not my problem. Clean up your own mess. That unit may have sacrificed their lives to get this message out. Saren is up to something on Vermeer. You'd see that if it weren't for your stubborn human pride. I will find Saren, but I'm doing it my way. The Council prefers not to become involved in the specifics of Spectre activities. We only want you to be aware of all your options, including Vermeer. Good luck, Commander Shepard. We will keep you advised if we learn anything else. Ei olla menossa vielä Birminiä. Okei, jos teillä on ideaa, että miten haluaisitte, että pelataan, pistäkää chattiin. Edelliset ainakin halusivat, että tämä olisi nyt Renegade playthrough. Uusia valoefektejä. Message from Alliance Command coming in. Kaikki soittaa mulle tänään näköjään. Shepard, this is Admiral Hackett from Alliance Command. We've got a situation here and you're the only one that can handle it. No, olen kuullut tuonne ja etenkin. You're a Spectre, Shepard. And this isn't some run-of-the-mill mission. There's an Alliance training ground where we test weapons and technology in live fire simulations. One of the VIs we use to simulate enemy tactics in the drills is no longer responding to our override commands. It's gone rogue. Are you telling me this computer is thinking on its own? We're not stupid, Shepard. This is a virtual intelligence, not a true AI. It's not self-aware, and it can't access any external systems. We didn't do anything illegal here. Virtual intelligence support is critical to our military success. VIs process thousands of status reports and react in nanoseconds. No human can do that. We need you to fight your way through the training ground of the VI Corps and manually disable it. Don't worry, Admiral. Tähän oli retkonnattu niin myöhemmin, että me tiedetään, kuka tämä on, mikä tämä on tämä VI. Ai. The VI controls all the facilities, weapons, drones and automated defenses. You're the only one that can pull this off, Shepard. Good luck. No, ehkä me sitten lähdetään maapallolle. Tää oli vähän ehkä... No niin, siinä on... Merkurius. Kahdeksansataa ihmistä asuu Venuksella. Yksitoista pilkku neljä biljoonaa ihmistä maapallolla. Marsissakin on niinku proteaanien jälkiä. Tästä on kakkosessa niin kuin oikeasti typerin vitsi, mitä on olemassa. En mä tota... Noin. Sitten.
tehotytöt voisi ottaa kyllä. Oli näköjään maapallon tekstuurit korjattu jo viimeinkin. Hyvä homma. Se oli nimittäin väärinpäin alkuperäisessä versiossa. Mankia. Se on maatamo. Eli hetkinen, kun maapallo on noin matalalla, niin se tarkoittaa sitä, että tää on tyyliin jossain etelä- tai pohjoisessa kuuta. CCP Luna 23. Missäs muuten... Se on, tää on ihan oikee nimittäin. Oikee nimittäin, niin okei, se on niinku tossa. Tuo nyt rauhallisuuden meri sitten. Sea of Crisis. Okei, ei ollut rauhallisuuden meri. Mutta... Upsista. Mä oon kumma... Okei, ehkä joku salakuljettaja on käyttänyt sitä piilopaikkana. Koska mä en muuten usko, että venäläisillä olisi 50-luvulla ollut 2200-luvun tekniikkaa käytössä. Se ainakaan siis silleen niinku... Kuulostaa välttämättä ihan fiksulta. Vai poloniumia kumpaa mä käyttäisin? Kun ne robottivastustajia tulee tässä tehtävässä, niin... Muistaakseni mitään muuta järkevää täällä ei ollutkaan sitten. Taas miten tää lähtee kiipeämään. Hyvin pitää renkaat. Se on ilmeisesti parannettu tuota pitoa vähän tässä mönkiässä, että se menee niinku edelleenkin kiipeä ihan hulluja seinämiä pitkin. Racknin ääni. Tai joku easter egg tai muu tämmönen näin. Ja mä oon kuullut tästä. Tää on ensimmäinen kerta, kun mä oon itse asiassa tänne itse havainnut. Että joku puki easter egg tai joku... Koska tää tarkoittaa sitä, että mä oon... Asevoimat on niinku... Allianssi on myös tehnyt kokeita Ragnilla. Mikä on hyvin mielenkiintoinen ajatus. En tiedä miksi toi pientä stutteria tässä ruudun... ...ruudun päivityksessä.
Joo. Sitten tää olikin pikkasen ehkä niinku sanotaan nyt niinku eräänlainen eräänlaista vaivaa joutu näkemään. Upsista. Tänään itse asiassa vähän säätää tätä konetta, kun nyt... Joo... Upsista. Noin. Mä oon huomannut, että joskus toi hörppii vähän liikaa. Boy. All right. Upsista. Mä kaiken olen. Joo, okei. Okay. Tää on hyvä kaatuneiden muistopäivää muuta. Tänään on muuten sellainenkin. WhatsApp tai joku. Okei. Okay. Eiköhän me pärjätä nyt. Toi selaimen niin kun pistin pois päältäni. Niin tosiaan siitä. Se saattaa hörpätä joskus vähän liikaa muistia. Nyt ei, tää ei onnistunut kyllä hirveen hyvin. Niin, eli... Täällä on droneja, ihan järjetön läjä. Ja ne oli äärimmäisen ärsyttäviä. Noniin. Kato, kun sitten näitä alkaa tulla vähän lisää. Tää on ehkä ihan ok tän haulikko, kun se antaa debuffeja vastustajalle. Niin. Miksikäs ei? Tää onkin tämmönen niinku vähän hitaammin ampuma. Pysyy itsensä. Mä välttämättä ei ilmeisesti tarvi heatsinkkiä tässä niinkään, vaan niinku ihan tota jotain. Tähtäintä, koska on infiltraattori. Eli tekoäly on ottanut nämä kaikki droonit vaan valtaansa ja... Tää on vähän ehkä... No okei, olisi niitä toksiksiilejä ehkä tässäkin tarvinnut. Niin parissa kohtaa tätä peliä. Nyt kannattaa vähän nopeammin.
aiheuttaa kemiallisista ammuksista kans vahinkoa sitten. That's the last of them. Onko mitään ryöstettävää? Tuli ihan hyvin kamaa jo. No, alussa tuli tosi niihkeästi varusteita, sitten kun alkaa tehdä näitä juoneen liittyviä tehtäviä, niin sitten alkaa tulla niin kuin, kohtuullisen paljon niin kuin, tätä näin kamaa. Jos tää on näin helppo, niin tää ei välttämättä olisi toi Bring Down the Sky myöskään niinku... Noni. Nyt itseasiassa tali sai panssari. Joka on tietysti parempi. Tuo muuten tarvii tonia. Tää ei ole. Täytyy yrittää muistaa, joku chatista voisi itse asiassa muistuttaa mua niin että ostan tota noin niin kuin toi medical first aid tai medical interface, mieluummin ehkä medical interface, niin koko porukalle. Mulla on vaan niitä kaksi nimittäin tällä hetkellä. Heads up! Perimeter secured. Noin, sain tohon. Onkohan se tää paikka, missä alkoi nyt tulla niinku raketin heittimiä vastaan? En oikeastaan tykkää hirveesti aseista, jotka pystyy one-shottaamaan. Se on vähän sellainen niinku... ei kiva, niin sanotusti. Itse asiassa tarvinen ehkä enemmän tota... Tää ampu pitkää sarjaa, mutta tää oli niinku tyyliin kertatulta. Tää on pikkasen parempi. Okei, antaa vähän niinku tiukempaa kuvioa. Mikä voisi olla sellainen ihan kiva. Mitään uutta parempaa tarkkuuskivääriä. Ohohohoho. Noniin, tehdään tää oikein. Pitäkääs mennä nyt siihen. Tässä on jonkin verran parannettu tätä, mut silti tää on vähän ehkä heikkoa. Advanced Assault Drone. Ei ollut vielä. Aha. Okei. Suojattu. Ei kun tää punnitu. Juuri tämä. Tässä oli niinku... nimenomaan vanhassa... jossa oli niinku hirveen cooldowni noissa... Se on aika kasassa. Tuo poksahti vieressä. Okei, tän takia mä tallensin. Okei, en mä halunnut ulos mennä. Eli joo.
Okei, ehkä noin lukot ehtii avata myöhemminkin. No niin kuin menis suojista läpi, joo. Periaatteessa. Taiskohan nää ihan läpäällä tätä toxic damage kokeilla. Mä en ihan usko, että koneilla olisi niinku... Ilmeisesti ne ottaa toxic damagea sitten. Tuo oli ihan ok debuffi, niin... Patching you up. Liara oli ihan niinku... Ei jäänyt monta ausumapistettä. Okei. Okay. Toi tulee nyt tosi nopeasti toi medikeeli. Palautuu käyttöön. Se oli jotain niinku... 30 sekuntia tai sillain alun perin, ja se oli ihan törkeen pitkä odotus. Eli jo toi klassinen versio on kyllä huomattavasti vaikeampi. Tää on tää toxic damage kuitenkin loppujen lopuksi sitten niinku aika lailla yleispätevä kaikkeen. Vähän epäilin sitä, mutta ei se, kyllä se on edelleenkin. Et jos sais niinku vähän tota... Chemical roundseja heti pelin alkuun, niin sitten se on aika hyvä lisä tohon tehoon. Shepard hoitaa asiat. Ja tässä on muutamia tehtäviä, mitkä on vähän tämmösiä hankalia, etenkin
tää pelaaminen on vähän vielä vonkia, ja sitten niin kun ennen vanhaan niin kun aseet ei välttämättä ollut mitään parhaimpia, eikä kestävyys myöskään. Niin se on niin kun hyvä yhdistelmä, että hyvä syy, että minkä takia niin ei välttämättä kaikki ole tykännyt tästä ykkösestä. Se on ihan ymmärrettävää, jos se ei ole mukavaa pelata, niin miksi sitten pelata. Niin kun, mutta siitä huolimatta, vaikka tämä ei ollut, itse se taistelu ei ollut kivaa tässä ykkösen perusversiossa, niin tätä tuli pelattua ja toivottavasti ne, jotka katsoo tätä näin, niin kuin, eikä ole sellainen kokemusta Mass Effectistä, niin ymmärtää ehkä tämän niin kuin kirjoituksen ja juonen pohjalta, että minkä takia tästä on tullut niin valtava suosittu pelisarja. Ihan käsittämätöntä fanitusta myöskin niin kuin joillakin ihmisillä. Niin näitä tiettyjä sivuhenkilöitä kohtaan. Melkein suosituimmat mulla on mukana. Heavy armoria tulee kanssa. Okei, se ei suosittu tallentamaan edelleenkään. Taistelussa ei oikein voinut tallentaa. Mikä oli sitten semmoinen rajoitus, että kivasti päästiin eroon. Paitsi että toi voi poksahtaa. Mä nyt poksautin sen pois tosta noin. Koska niin. Mun täytyy vaan käskyttää nää sitten suojaan paremmin. All patched up. Jaha, siinä on heti. Toi on kyllä tosi ikävä näky. Eli suojakenttä pois. Valotaan yksi drooni tohon kimppuun vaan. Advanced. Okei. Rakettidrooni on tuolla. Tietysti me vallataan se tehokkain käyttöön. Hyvä. Vähän tonne päin. Nyt ei ole hyvä. Ehkä BioVaren työntekijät on oppinut valituksista, että tuli rakettinaamaa heti alussa.
vittu, nimittäin, no okei, toi ei näyttänyt hirveän hyvältä siis alussa, että... Mutta ehkä se vähän auttoi, että me kaapattiin sieltä yksi omaan käyttöön. Et jotenkin tää ei tunnu niin tehokkaalta tää vastustajien kaappaaminen omaan käyttöön. Kun niinku mitä se oli aikoinaan. Ja toiseen huoneeseen tuli droneja lisää. Vähän niinku tekoäly on improvisoinut tuohon suojakentään. Okei, siellä on noin rakettidroneja kuitenkin. Mä olen edelleenkin vähän painoharhainen niiden kanssa ihan niinku syystäkin. Mä en oo pistänyt mitään kyllä. Noin, nyt tää voisi olla. Advanced Rocket Drone. Okei. Nyt kannatti heti pistää pisteitä tuohon tarkkuuskivääriin. Sai ton niin... käyttöön. Medical Exoskeleton oli itse asiassa kaikista paras tässä pelissä. Siis noista päivityksistä. Mä en niinku näihin lähitaistelu päivityksiin niin kuin exoskeletoniin niin kuin ja näin edespäin. Niin onhan se tässä pelissä on aika tehokasta lähitaistelu. Tosin niillä ei ollut noita tässä pelissä taas niin kuin Omniblade-teriä. Mutta tämä taisi olla niin kuin tehokkain mahdollinen taistelumuoto niin tuossa kakkosessa ja kolmessa. Ensiksi pitää vaan päästä lähelle. No niin. Ja tämän binäärikoodin voi pistää tulkita kirjaimiksi. Ja siitä itse asiassa tulee eräs lyhyt sana. Ja nyt mä voin spesialisaation valita. Ja ne ehkä paransi sitä kakkospelissä enemmän tätä spesialisaatiopelimekaniikkaa. Eli mä oon operaattori tai kommando. Ja mä oon ehkä enemmän kuitenkin kommandona pelannut. No niin. Negative contact, Shepard. Ja saamme vasta kakkosessa ehkä tietää lisää tästä tapahtumasta. Joo, tää lootit mukaan.
mä oon tykännyt näistä Polonium-ammuksista. Nämä noilla... Noilla sitten ei ole niinku... Että mäkin on semmonen, että mä vaan päädyn käyttämään sitä yksinkertaisesti niinku parhaita. Tuossa on nelonen. Tässä on vitonen. Tämä on kans vitonen, jos se sattuu osumaan, niin ainakin tekee jotain. Nelostason polttoluoteja löytyy. Ei ollut vitostason, niitä voisi ehkä tuolle talin haulikolle käyttää. Sattumalta, tänään on muuten kaatuneiden muistopäivä. Normandiakin on taistelupaikan niin kuin mukaan nimetty. Nyt me voin päästään takaisin siihen, mitä me oltiin tekemässä. Tää on vaan niin makee käydä hakemasta tuolta toi spesialisaatio. Tästä näin. Vaikuttaa yhteen keskusteluun periaatteessa sitten tuossa Kepler-verkin. No niin, toivottavasti tällä kertaa joku ei soita meille ja pyydä apua. Garrus mukaan tähän tehtävälle. Garruksena kans niinku... Thank you.
pikkasen pienempi DRM, mutta paremmat suojat. Okei, tällä saa 10 DR lisää, että se ei ole ihan niinku huonoin mahdollinen. Karruksella on varmaan pistetä kanssa. Mä oon vähän laiminlyönyt näitä asetaitoja nyt. Näille vois. Oli ihan hyvä tuo adrenaliinipuusti. Sitten. Tälläkin on hyvin pisteitä. Mä oon tykännyt näistä tässä järjestyksessä niinku näitä näin tehdä sitten. Okei, sai tuolla nyt vaan. Tää ei muistaakseni ollut mikään turhan vaikea. Tää oli vaan niinku sillä lailla juonipohjainen juttu. Se biottinen kommuuni oli sillä niinku alkuvarusteilla aika hirveä. Ei, viera menee. Mä menettiin. Näkää menkö siihen tielle. Happoa, komissaario Palmu. Tällainen Force muuten tässä. Avaruuszombeja. Tätä on aika clear. Ohjaamo. Thank you. Thank you for saving me from those things. Vähän kurttunen tää Salariani. That's him. That's Dr. Saleon. What? My name is Hart. Dr. Hart. Please get me out of here. Are you sure it's him? Positive. There's no escape this time, doctor. I'd harvest your organs first, but we don't have the time. You're crazy. He's crazy. Please. Don't let him do this to me. Put him out of his misery so we can get going. Gladly. Gladly. Your days of butchering are over, Doctor. No! Please! Please! That was satisfying. Good. Remember that feeling. That's how it should be. Kun on renegade, Shepard. I will, Commander. Well, I guess we're done here. Oh, taas vähän lagittaa jostain syystä. Tiedän välittyykö katsojalle, mutta niin tää alkoi juuri lagittaa vähän pahemmin. Syytä en tiedä.
ruudun päivitys ei ole kyllä sitä, mitä pitäisi olla. Tää saattaa olla ihan Windowsista johtuva juttu kanssa. Et mulla vaan niinku... Nyt ei halua toimia. Katsotaan, miten se Normandia toimii nyt sitten. Jos se lakittaa sielläkin, niin sitten tietää, että se on ihan globaali. Tietysti mä nauhoitan ja lähetän samaan aikaan, että se voi aiheuttaa jotain. Tää Spotify pois ihan tota noin niinku vitsillä, koska siis sen Spotify saattaa joskus hörppäillä tota noin niinku kaistaa jostain syystä. Ja täällä okei, täällä me oltiin. Ja tää taisi korjata sen, mä postin vähän noita ohjelmia. No niinpä tietysti. I've received some troubling information, Commander. Taas. Someone is killing former Alliance scientists. There've been 4 deaths in the past month. Former scientists? Sounds like someone has a project they'd like to keep secret. All 4 scientists worked on a classified project on the Coos. There was a brutal massacre there years ago. An entire unit was killed by Thresher Maws. It was classified as a natural hazard. But the project dates coincide with the attacks. That can't be a coincidence. Joo, sen yhden amiraalin kanssa voisi jutella. I'm transmitting his last known coordinates. Good luck. Fifth lead out. Matriarkkojen kirjoituksia. Tää oli näitä kerättäviä juttuja, mitä niitä oli muistaakseni kohtuullisen paljon. Ja sitten tilanne oli se, että niin se viimeinen oli tyyli jossain asteroidissa sisällä. Mä otan tehotyttö partion mukaan. Karuski on ihan jees kyllä, mutta liareat Talinia on vaan tosi hyödyllisiä tässä pelissä. Koska tuossa tulee noita synteettisiä, niin oliko tää planeetta? Ei tän ollu sen tää. Ouch. Tuo oli muuten vähän tuskasta lakittavista, mutta täytyy varmaan voisin käynnistää koneen uudestaan ja sitten jatkaa joo, niin lähetys jatkuu hetken kuluttua, kun ollaan saatu niinku systeemit pystyyn niin sanotusti. Jees. Käynnistellään sitten peliä saman tien. Tuo on toiminut aika kiltisti, toi Mass Effect 1 remake. Siinähän oli kohtuullisen paljon bugeja alkuperässä. Sai sen glitsaamaan helposti. Sitä oli hyvin helppo modata myös. Se oli toinen juttu. Tää näyttää stabiilimmalta, paremmalta, mutta ne mekaniikat on siellä vielä. Vanhanaikaiset mekaniikat, mikä tekee sitä vähän ehkä kömpelyä pelata aina välillä. Että niin kuin siinä mielessä niin kuin mä tykkäsin tosta vanhasta Mass Effectista, mutta niin kaikki ei tykännyt siitä.
Että noi niinku palloilee ympärinsä noi vastustajat ja omat kaverit niinku ollaan huomattu, että et tekoälyä ei ole millään tavalla parannut. Siihen ehkä riittää vähän enemmän laskentatehoa, koska sehän oli laskentatehokysymys aika pitkälti niin kuin alun perin. No niin. Hyvä homma. Ei tää niinku ihan sulavaa ole. Mä voisin tässä vaiheessa sanoa, että joko se on tästä nauhoituksesta kiinni, tai sitten niinku yksinkertaisesti vaan, niin täällä on vähän liikaa yritetty päivittää vanhaa peliä. En tiedä mitä on, mutta tuhoan. Kun siis tässähän on kuitenkin... Päättelen, että hän on ollut keräilemässä sieniä. Okei, toi on Turiaanien raunio. En kyllä tiedä. On aika jännä kyllä. Näytön ohjaan on 3080, eli siinä mielessä niinku jerkkua pitäisi löytyä. Mut niin jos peli niinku ei osaa tukea laitteistoa hirveän hyvin tai hukkaa resursseja jonnekin, niin se on tietysti aina huono juttu. Mä en usko, että ne teki tänne ihan hirveän isolla tiimillä edes tänne Legendary Editionin, vaan tässä on ihan suppea tiimi. Tosin se on tosi jees, jos tää myy hyvin tää Legendary Edition, niin ne periaatteessa pystyy sillä rahoittamaan uuden Mass Effect-pelin tekemisen. Mikä on ihan hyvä idea siis. Melkein BioWaren kannattaa palata juurille, missä ne on hyviä. Ja tässähän on kaikki maksimissa tällä hetkellä, että... Mutta jos ruohon tekee... Oh-oh. Tönnikainen Tahara tossa oli ilmeisesti vastusti. Okei. Snipu ampui meiltä tässä suojat pois, mikä on sulla aika hyvin. Mä olin menossa vaan ihan niinku sillai... tuonne rauniolle, mutta näinkin käy. Ilmeisesti tässä ei enää tarvi pysähtyä korjaamaan, mikä oli toinen semmonen näin, että ei kannata lähteä rynnäköimään tankkia vastaan.
Hello. Assassin armory. Pikkasen DR. Tuo DR on tärkeä. Mut se on taas se, että kumpaa arvostaa enemmän, suojaa vai DR. Suojat kuitenkin palautuu. DR on niinku kaikesta vahingosta pois. Suojien jälkeen sit tietysti. Sanoisin, että se saattaa olla ruoho, mikä lagittaa, koska sitä on kohtuullisen paljon. No okei, se ei pitäisi hirveästi, mutta niin kuin jos sitä on liikaa, niin sä saat minkä tahansa laitteen tukkoon milloin vaan. Yksi kikka olisi vielä, minkä voisi tehdä. Hyvin kiipeä, hyvin kiipeä. Tällaiset tieteisrenkaat. Pääsee vaikka suoraan seinään ylöspäin. Niin. Usein saattaa olla, että joku Windowsin prosessi myös niin kuin prakaa. Taas toi pois. Niin tämmönen niin kun Asus CPU-tviikki. Asus GPU-tviikkonen. Siinä on tämmönen optio, että se niinku gaming boosteri, ja se nyt vapautti mulla niin kuin 750 megatavua. Se sulki jotain Windowsin prosesseja, vapautti 750 megatavua, mikä on aika paljon. Kyllä se vähän jökittää vielä, mutta uskaltaisinkohan sanoa, että niin kuin jopa paremmin toimii. Sillä mä niin kuin hankin noita resursseja aina niin kuin tohon Star Citizenia, kun pelaa, koska se on äärimmäisen huonosti optimoitu peli alfa-vaiheessa, niin. Ja nyt sitten räiskimään taas. Joo, en muista, että täällä näissä tasoissa olisi ollut pahemmin ruohoa. Jonkin verran liikkuvia objekteja tietysti, niin kuin noita eläimiä ja muuta. Mutta aika niin kuin yksi näistä, niin kuin näissä planeetoilla oli. Incendiary vitos. No joo. Kutonen löytyy jo. Medical Interface 5, kyllä kiitos. Paljon parempi kuin First Aid Interface. Nyt tali saa kans ton liarsa. Kylläpä siinä kesti. Pieni taso.
vähän assetteja. Kyllähän tämä toimii nyt huomattavasti enemmän. Ehkä se vaan niin kuin nikotteli siihen ruohoon. Että sitä vaan on niin kuin liikaa vanhalle systeemille. Joo, sen voisi heittää. Nyt se oli granaatti. Juutuit seinään. Se on ihan hyvä, että vastustajat juutuu joskus seinään. Pystyttekö tekemään jotain? Mä vaan yksinkertaisesti haluan niinku Krogania vastaan niinku tapella yksin. Splöt. You must die. Aika väkivaltaisia nää ragdollit tässä kyllä. Toi mikä oli hieman parempi. Liaraalla menee vaan pelkästään kevyet panssarit. Ei ollut mitään. Assassinaatiota. Niin okei, se ilmestyy vaan tohon noin kun on tarkkari käytössä. No grief with you. All I want is this bastard. Please! He's a madman! Mr. Toombs, you're insane! You need help! It's Corporal! Corporal Toombs! Sano minua alikersantiksi. Not today! Today it all comes out! No niin, pitäisikö tää... No joo, ehkä me puhutaan se... Jos ei teillä ole parempaa ideaa, niin... Puhutaan se... Lower your weapon and step away from the doctor slowly, or I will fire. You fire, and there's a good chance my gun goes off. You'll be wiping your scientist friend off the walls. Toombs is clearly crazy. Please, officer, help me. You think I'm afraid to die? All that matters to me is killing the man who ruined my life. What did the doctor do to you, Corporal? We were on a coup when the Thresher Maws hit. Avaruusmanot söi koko joukkue. The Thresher Maws. The scientists were studying them. They let them hit our unit just to watch. I woke up in a holding cell. The scientists were delighted I'd survived. Now they had someone to run tests on. You're killing them because they killed your unit. You can't believe Toombs. He doesn't have any proof. I demand a fair trial! Ever had Thresher Maw acid in your veins? I have.
They wanted to see what it would do. They're part of some organization, Cerberus. No, Cerberus, niin tämä pari kertaa tässä ykkösessä tulee. This is justice. This man deserves to die. So, are you going to kill me or not? Corporal, if you kill him, you're a criminal. But I'm a Spectre. Nobody will question me. You can't kill me. You don't know who you're dealing with. He killed my whole unit. I have to take him down myself. It's the last thing I have to do. No. The last thing you have to do is keep going to show these bastards who won. Tyly meininki. It's really over? Maybe the screaming will stop now. I don't know. All you can do is keep going. Joker, tell the 5th Fleet we need a ship for pickup. Aye, aye, Commander. Niin, no, Spectre voi olla niinku tämmönen syyttäjä, lakimies ja tuomari, kaikki samassa. Joo, eli tää oli Cerberuksen juttu. Sitten tuli se yksi amiraalin juttu tuolla. Message coming in. Palautetta tulee. I reviewed your report on the situation, Commander. It's unfortunate Dr. Wayne ended up dead, but based on your report, your actions were understandable. Corporal Toombs seems to have found some closure, and hopefully with therapy, he'll have a normal life again someday. Thank you again for your assistance, Commander. 5th Fleet out.